Minä olen Jani Andersson Office Innovation Finlandista. Tässä videolla esittelemme virtuaalikuvauksen ottamisen ja järjestelmä millä se otetaan. Eli tällä hetkellä edessäne näette Preview-linssin sekä sitten Canonin tai Nikonin järjestelmäkameran ja sitten kolmijalan. Käytännössä mitä tarvitaan, että pystytään tuottamaan näyttävä panoraamakuva virtuaaliesittelykohteesta, niin vaatii, että otetaan 3 kuvaa, eli 1 kuva. Sen jälkeen käännetään seuraavaan pysäytinkohtaan. Otetaan toinen kuva ja sen jälkeen viimeiseen 3. kohtaan, jossa otetaan sitten 3. kuva. Eli tämä on kaikki, mitä yhden kohteen yhdestä paikasta tehtävää virtuaalikuvaa niin tarvitsee tehdä. Tämän jälkeen kuvat siirretään tietokoneelle. Kuvien yhdistäminen tapahtuu tietokoneella ja tietokoneella kuvien yhdistämiseen käytettävä ohjelmisto on suunniteltu helppokäyttöiseksi ja käyttäjäystävälliseksi. Ja virtuaaliesittely, niin kuin tässä on esittelyssä, niin sen tekeminen on nopeata ja helppoa. Tässä on eräs kiinteistökohde, jossa näemme täällä oikeassa yläkulmassa niin pohjapiirustuksen. Ja tässä kyseinen kuva nyt on keittiöstä. Ja tässä käyttäjä pääsee vapaasti katsomaan haluamaansa suuntaan ja siirtymään esimerkiksi tässä tilanteessa niin olohuoneeseen ja suoraan tuolta pohjapiirustuksesta. Kuvat on erittäin laadukkaita ja 360 tai tämmöisen virtuaalikuvan etuna on myöskin se, että niitä on huomattavasti helpompi ottaa kuin still-kuvia, koska tällä on tarkoitus näyttää se, miltä se kohde todellisuudessakin näyttää. Eli järjestelmä on myös amatöörikuvaille niin hyvin yksinkertainen käyttää ja laadukkaat otokset on hyvin mahdollisia. Ja tässä esimerkiksi niin vielä kohteen WC-tiloista ja kylpyhuoneesta kuva. Ja kun asiakas on nämä kuvat nähnyt, niin jos hänelle se kiinnostus siitä kohteesta syntyy, niin hän varmasti ottaa kiinteistönvälittäjään yhteyttä ja sopii, että hän haluaisi tulla kohdetta katsomaan. Kiinteistönvälittäjät pystyvät myöskin käyttämään lattialle piirtyvää ympyrää niin omana markkinointipaikkana, johon pystyy sitten kiinteistönvälittäjän esimerkiksi kasvot ja sähköpostin ja puhelinnumeron sekä kiinteistönvälitysyrityksen logon sijoittamaan. Mutta tämä voidaan upottaa markkinapaikan sivustolle, johon sitten niin asiakas pääsee helposti katsomaan sitä kohdetta kuin olisi paikan päällä. Uskomme, että tämä on kiinteistönvälityksessä selkeä suuntaus, mihin ollaan menossa.